No niin, se on moro. Näinhän se vaan on nähtävä, että 1.6. muuttui noin kevytsähköjen neuvolla. Tuli se vakuutuspakko ja itsekin kun näitä 10 vuotta harrastanut, niin on 10 laitetta tossa, mutta enpä nyt ajatellut sitten ihan kaikkia kuitenkaan laittaa vakuutukseen, kun sitten tulisi useamman tonnin paukku, niin mä sitten pakko alkaa purkaa semmoisesta, mitä katsoa miten ne laittaa myyntiin tai mitä ne nyt tekee, mutta ainakin nyt yhden vehkeen tuossa laitan purkuun saman tien, kun toi otetaan kun poika eli pari vuotta taavalla tämmöisellä mönkkiäisellä. Siinä on se 750 wattinen kitti ja siihen nyt oli just vaihdettu tuommoinen 50 amperinen ohjaaja, vähän tehokkaampi ohjaaja ja näin päin pois, mutta kun se ei sillä hirveästi enää ajele, niin ehkä se on tästä luovuttava. Sitten se on toinenkin semmoinen ongelma, kun tää on joka paikka täältä kielosta niin kun höyskyttää, niin tää kilisee ja kolisee ja etujarrua kun jarruttaa, niin se ei tiedä mihin suuntaan se kääntyy. Sitten tuolta lähti sopivasti yksi pulttikin tuosta alatukivaresta irti, niin ajattelin, että tämä voisi laittaa vaikka johonkin jakoon tai rungon, jos joku haluaa tästä jotain jalostaa, mutta itselläni tällä ei ole tällä hetkellä käyttöä, kun meillä on tuolla toinenkin mönki ja meillä sitten poika tykkää nykyään enemmän ajella, kun siihen mahtuu kaveritkin kyytiin. Tämä on tämmöinen yksipaikkainen versio, mutta nyt lähtisi sitten purkuun, otetaan sähkötekniikka irti tästä ja laitetaan tämä runko eteenpäin, kun tuossa on kuitenkin hyvä kone ja hyvä ohjaaja ja ei niitä raski luovuttaa ihan pilkkahintaa kuitenkaan pois. No niin, kyllähän sieltä melkoinen määrä piuhaa löytyy, kun tajusin, että tähän kaikenlaisia sähköjä tähän on laitettukin, että takana on pari LED-valoa lisätty ja sitten tuonne eteen laitettiin näihin tuikkuihin LED-valot ja sitten siellä on vielä tommonen vähän tehokkaampi valo, mikä pimiällä sitten näyttää vähän paremmin kuin nuo pikkuparkit ja sitten tietysti siellä pitää olla se jännitteen alle, niin tuolla tiputtaa sen akujännitteen 12 volttia ja kaikenlaiset jakoa, että kyllä tätä sähköhommi. No niin, tässä purkassa löytyy kaikenlaista high-techia, että olihan tässä asennettu tämmönen monitoimimittarikin tuossa ja se oli vaan toi rasia lähtenyt irti kiinnikkeestä, kun poika ilmeisesti antanut sille vähän kovempaa kyytiä ja sitten totta kai joka mönkiä vakiovarusteena USB-pistoke, mistä voi sitten ladata puhelinta. Toi 12 voltin jännitteen alainen, mikä tuolla pöllöttää nyt irrotettuna, niin sehän mahdollistaa melkein minkä tahansa 12 voltin vehkeen asentamisen näihin laitteisiin. Tuolla toisessa mönkiässä on ihan kompurasta lähtien kaikki, että voi vaikka renkaat täyttää sitten matkan varrella tai vaikka retkellä ilmapatjat ja kaikki muut, että kyllä se sähkö antaa mahdollisuuksia. Siinä se oli nyt purettuna. Siitä löytyi tuo väkivahva 750 wattinen vääntävä moottori ja 50 amperinen moottorin ohjaaja, mikä toimii 48, 60 ja 72 volttisena. Sitten siellä on tuo jännittealainen ja vinopino kaikenlaista piuhaa ja mittaristoa ja muuta. Ja nyt joku voisi tulla, jos haluaa tätä aihiota jatkojalostaa johonkin käyttöön, niin ne vaikka 50 tulla hakemaan tuosta pihalta pois, niin siitä se lähtee. Tämä on tavallaan erään aikakauden loppu taas, että jotain tuli tehtyä, mutta välillä pitää jostain luopuakin.